Eli täällä aamuissa haastattelussa Elena Leeve, täydellinen jouluelokuvan pressinäytöksessä, ja alkuun kysyisi, että mitä perjantaihin kuuluu? Perjantaihin kuuluu tosi hyvää, joo. Että tänään on illalla esitys ja huomennakin on esitys, niin ei ole semmoista niin kuin vapaan viikonlopun tunnelmaa, mutta on itse asiassa tosi kiva kyllä mennä illalla esittämään Kuuteatteriin. No, mikä näytelmä se on? Semmoinen Asennot. Siinä on minä ja Minttu Mustakallio ja Eero Ritala. Okei. Okay. Sä näyttelit tässä elokuvassa Paulaa, niin millaista oli ottaa tämä? Outi. Outia. Joo. Mutta siellä on mielestäni myös Paulaa. Joku kopipaista tässä varmaan meni. Millaista oli ottaa tämä hahmo haltuun? No millaista? Se oli aika kiinnostavaa kyllä kaiken kaikkiaan. Tarun kanssa siitä niin kuin juteltiin ja on kyllä niin kuin semmoinen tosi kiinnostavaa ja kivaa. Että siinä oli hirveästi... Musta tuntuu, että sillä Outilla niin se ulkoinen kuori on jotenkin tietynlainen ja sitten sillä on niin järjettömät niin sisäiset ristiriidat ja salaisuudet ja meiningit ja kaikkea semmoista. Niin kyllä semmoisen henkilön näytteleminen on aika kiehtovaa, että on, niin kuin, on paljon kerroksia. Joo. Milloin sitten oli työskennellä ohjaaja Taru Mäkelän kanssa? Me ollaan työskennelty Tarun kanssa aikaisemmin tuossa elokuvassa Mieletön elokuu. Ja vähän samankaltainen nimi muuten. Joo, ja sitten Hanna ja rakkaus näytelmän Taru ohjas, missä mä näyttelin Hanna Aarentia, niin me ollaan tuttuja. Ja kyllä mä niinku Tarusta ohjaajana pidän paljon, että Tarulle voi aina sanoa ja voi aina keskustella, ja Tarulla on semmoinen niin kuin ronski, aika semmoinen huumorintajuinen, ja hänellä on myös hyvin siis pimeä huumorintaju, mikä on musta niin kuin suunnattoman hauskaa. Että Tarulla tulee väliin semmoisia kommentteja tai semmoisia vitsejä, joista on eka silleen, että apua herra jumala, miten joku voi sanoa noin, ja sitten samaan sit alkaakin nauraa itsekin silleen, että Taru on oikein hurmaava, viisas nainen. Jos joku kysyy kysymyksen, että millainen elokuva Täydellinen joulu on, niin mikä on hyvä vastaus siihen? Millainen elokuva? Komedia. Ja just musta ehkä tätä kuvaa semmoinen, kun ollaan samassa lokaatiossa ja paljon näyttelijöitä, paljon roolihenkilöitä, on lapsia ja sitten tämä yksi ilta ja näin. Niin semmoinen niin aika tiivistunnelmainen komedia, mä sanoisin niin. Että et välillä muistuttaa jopa vähän niin kuin jonkinlaista farssia tai kamarinäytelmää se, kun ollaan samassa paikassa ja sitten tämä niin kuin aika lyhyen ajan sisällä tapahtuu tämä kaikki. Mennään sitten myös muihin aiheisiin. Sä kerroit helmikuussa lehdessä suhteestasi piikkimattoihin. Joo. Niin voitko kertoa tästä hieman? No siis ei muuta kuin, että mähän siis en oikein niin kuin pysty nukahtamaan, jos ei mulla ole piikkimattoa mukana. Että mä oon ihan koukussa siihen ollut jo useamman vuoden. Että mä menen sen puolihorteeseen, makaan sen päälle, sitten jossain vaiheessa mä heitän sen veke ja sitten nukahdan. Mutta mulle se on ihan semmoinen, että mä en tiedä kuinka ehdollistunut mä siihen oon, että mikä se vaikutus sitten, kuinka rentouttava se tietyllä tavalla on, vai onko se mun pään sisällä, että mä tarviin sen aina. Se on mun vähän semmoinen niin kuin unilääke tai nukahtamislääke. Joo, kiehtova. Se on niin kuin sängyn päällä sitten. Se on sängyn päällä. Sitten sit mä otan sen pois. Ja nyt mä olin Tampereella kuvauksessa ja mä unohdin sen yhdeksi illaksi, mutta sitten mä löysin, kun mä en tiedä mitä mä teen. Niin olisin varmaan saanut unta muutenkin, mutta siinä on jännä se semmoinen, kun semmoinen lämpö levii niin selkään, niin se on kyllä hyvin rentouttava, suosittelen. Mutta sitten mä löysin noi äänikirjat. Niin nyt mulla on myös tämmöinen toinen, että jos piikkimatto unohtuu, niin sitten mä kuuntelen äänikirjaa, jotain semmoista hyvin rauhallista ja hidastemposta verkkaista äänikirjaa, niin se auttaa kyllä kans nukahtamaan. Miten se yhdistelmä? Se yhdistelmä toimii varmaan siis ihan täydellisesti. Joo. No sit sä oot ollut mukana Putouksessa, niin ootko sen jälkeen kaivannut sketsviihteen pariin? En oikeastaan, että kyllä se kerta riitti. Mutta mukavaa se olikin. Sieltä on jäänyt ihan hyviäkin muistoja ja ystäviä. Sitten mulla olisi pari tämmöistä sana-assosiaatiota tai lyhyttä kysymystä. Voit vastata yhdellä tai muutamalla sanalla. Joo. Eli lempiruoka. Lohi. Lempijuoma. Vesi. Musiikkimaku. Äärimmäisen vapaa. Kivointa syksyssä. Aurinko. Sauna. Ihana. Hyvä TV-ohjelma. Koukuttaa. Paras mobiilipeli tai sovellus. En osaa sanoa bussilippu, HSL on bussilippusovellus. No, se on aika hyvä. Niin. Mitä muita projekteja sulla on sitten tällä hetkellä käynnissä tai näköpiirissä? Mainitsit joo, mä teen Onnela-sarjaa nyt 3. kautta, kuvataan nyt tää lokakuu. Ja sitten mä oon Kansallisteatterissa
menossa semmoiseen kuin Sinivalas-nimiseen näytelmään. Tuonne suurelle puolelle tulee ja Paavo Westerberg ohjaa. Sitten ihan loppuun kysyisin, että mikä on sun mielestä täydellinen joulu? Semmoinen jotenkin rauhallinen, missä saa niin kuin levätä ja syödä ja levätä ja syödä, ei tarvitse tehdä mitään. Se on täydellinen joulu, ei tarvitse siivoilla tai hääräillä. Okei, okay. Kiitos oikein paljon haastattelusta. Kiitti. Onnea tulevaisuuden pariin. Yes, kiitos.